Mennä mä paskanta. No nyt! Mä luulen, että kun meidän takaa, niin mä olen vähän paneikissa. Nyt, toi on vähän heikkyä toi meidän Ali. Oho, oh fuck, mä en muuten juoksi. Tää mun netti logaa niin paljon, että ei varmaan rakenna. Sitten mä kuolen semmosin, jaa! Joo, laita vaan, eiköhän mulle tarpeeksi. Very nice. Sen takia mä ammoista, niin se on loveilla. What? No! No, Endo! Pelasta! Endo! No! No, what the fuck? Hyöty. No! Nää, sori Kassi, mut mun on pakko mennä. Somebody clip that. Niin somebody clip that. Näit sä mitä kävi? En. Kää katso, se mun pori ei avautunut, mulla oli vaan ase käessä ja aloin perkele.